Morjesta vaan, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa meitsi on järkännyt tämmösen aivan eeppisen leffa-illan. Me ollaan semmosessa paikassa nimeltä Kino Andorra ja tää on kyllä erittäin kivasti sisustettu paikka. Täältä löytyy paljon kaikkia vanhoja leffajulisteita ja tuo teatterikin on oikein makee. Taffel on jälleen kerran toimittanut meille erittäin hyvät leffa-eväät. Moro, moro! Moro! Mikä tää mesta on? Onks äijä niinku hustlannut tänny meille? Mä oon hoitanut tämmösen kivan leffa-illan meille. Riittääkö noin varmasti? No, en tiiä. Poppari on taas, Eetu. Mä nimittäin näitä en oo saanu hirveesti, tietsä, syötä tässä kesän aikana. Mä oon syönyt vaan niitä normisipsejä, mitkä tuotiin silloin sieltä Ahvenanmaalta. Kyllä. Tämähän on. Ne on tommosia juustopoppareita. Nyt me kerrankin syödään näitä niinku oikeesta yhteydessä. Voiko ne dippaa? Voithan sä niitä dippaa. Onko se kumpikaan dipannu eikä ne? Ei, mutta ei olla. Tänään toi on kyllä hurja äijä. No, nimensä mukaisesti. Ehkä eka kerta kun mä kuulen tällä. Oikein. Pystyy dippaa poppareita. On niin hurja äijä. Hauska. Tää video saa aika hauskan alun. Kyllä. Juu, mä taas autollisin roudasin tänne meille vähän herkkoa. Kiitti. Hei, ei mitään. Erireilu äijä. Sä oot kyllä reilu kaveri. Täältä löytyy muitakin tyyppejä. Jee. Siitä kuulkaa nyt te leffaherkut messiin ja eiköhän lähdetä kattelemaan. Täältä löytyy myös dippejä. Antaaks joku mulle dippi? Joo, kato, nyt tuli dippi, kiitos. Onko nyt? Mä oon pärjää näällä. Yhden leffa. Joo, ei, anna se tonne, kiitos. Kyllä on yhden leffan pärjää vai? Todellakin. Oi jumpe. Mitäs? Onko täällä kaikki niinku omilla riveillä? Todellakin. Mä menin tänne takariviin. Sitä on ihan tyhjä, sit Teemu tulee just mun eteen. Se on just se jätkä. Ootko just se jätkä? Tää just edes. Mä en jaksaa. Mä sen metrin pituisen miehen niin, eteen istumaan. Niin, kivu chiikaa tää tätä leppaa. Ei jumme. Kuskasin sut tänne ja sit. Täällä ei missään muualla olisi tilaa, mutta siihen. Tää nyt oli vaan se paras paikka. Kyllä. Hei, mitäs me oikein katsotaan? Teemu, onks sulle jotain OG-meemejä? Voidaanko me kattoo meemejä? Ai, onks mulla OG-meemejä? Ville, onks meillä lupa kattoo meemejä? Meillä on lupa kattoo meemejä. Voidaanko katsoa meemejä? Me voidaan katsoa meemejä tuolta. Meillä on siis viritettynä tänne screeni. Ja me voidaan katsoa läppäriltä ihan mitä me itse halutaan. Valo pois. No niin. Dank memes huudettu. I'm driving with my feet. Do your worst. Äänet täysin. Kuka halus äänet täysin? Pystyy kattoo meemejä isolta screeniltä. Siis on tämäkin kokemus katsoa leffateatterin screeniltä meemejä. No hä? Parasta aikaa. Mikä MP? Aika hauskoja videoita. Oh. No niin, Teemu, arvostellaan. Anna mun miettiä rauhan. Meillä on koko hemmetin teatterin varattuna meille ja me katsotaan. Ei oikeesti. Testis tän dippaus nyt. Kuulispa jotain. Kuulispa jotain, kun meemit pauhaa tuolla screenillä. Kolme sipulia dippiä. Se peittää liikaa noitten mausteiden maun. Oh. Uusi meta. Me siis on uusi meta. Ville, me luodaan uusia juttuja. Niin luodaan. Mä luon! Bro, älä nyt yhtään rupea. Me annettiin sulle kasvualusta. Joo. Resurssit. Ja... Niin. Mä olin vain väline. Niin. Mulla itse asiassa on yksi hyvä meemilista. Mä oon säästellyt. Maailman eeppisin Try Not To Cringe Challenge. Oh! Ai, miks? Voisitko laittaa tämän pois? Tää on ihan hirveä compilation. Miks sä laitoit tämmönen? Miks tapaa joku kauhuleffa? No. Ei. Mitä me teki? Me siis venataan Dave Caddyä vielä, että me sen jälkeen me voidaan katsoa joku leffa. Ui. Näin, mua itkettää. Pysykö meidän oikein juomat? Mikä? Juomat, hei. Joo. Kola. Molemmille. Well, hello there. How's it going? Hey, private event, no entry. Oh, you have a ticket, man? Do you have a ticket? I have love. That's all I can offer you. A love. That's enough. Okay. That's enough. Come in, man. Yeah. Do you want some drinks? Some,
drink. Yeah. Hei! Hei hei! Hei hei! Kuka täällä nyt on laittanut? En ollut minä. Ei tullut. En. Se on mun ponnari päällä. Hyvä biisi. Matte! Hei, tämä oli... Can you react to this? Try not to cringe. Yeah, it's impossible. Ei nyt lähtee tää pois, herranjumala. Toi on nyt kyllä ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun Evo-starteri sai niinku leffateatterin kankalla. Ai kai. Lopeta. Miten on? Anotti, miten mä en oo sua muka tilannu? Teemu, Teemu! Nyt lähti menee. Teemu. En tuu enää ikinä sun kanssa mihinkään. Vitsi, tää on kyllä kaikista vaikeinta valita niinku leffa. Täällä on monta katsojaa nyt, ne vaan tuomitsee mun valintaa. Mä tunnen sen mun selkänahassani. Nyt on leffa katsottu ja oli kyllä ihan jees. Katsottiin semmonen kuin 7 psykopaattia. Musta tuntuu, että mä olin nähnyt sen leffa jo aikaisemmin. Joo, mä jossain vaiheessa tajusin, että hei, mähän oon nähnyt. Miks te taputit tästä tuolla leffan jälkeen? Mä taputan aina, kun lentokone laskeutuu. Ei. Ja aina, kun elokuva loppuu. Siis kyllä mä ymmärrän, jos se on semmonen niinku premiere, tiiä, että siellä on se ohjaaja. Sit saa taputtaa. Mm. Et se on niinku eka, mutta ei. Se nyt tällä, kun me katsotaan tosta läppärit joku leffa. Aina taputan. Aina taputan. Myös kotona. Myönnän. Mä taputin myös. Se oli kyllä vähän pahalla. Niin, no tulee. Joo, se oli tosi vaikeeta aikaa. Mulla oli pakko lopettaa. Tää vois olla niinku joka sunnuntainen tapa. Mikä on teidän lempileffa? Toi äsken. Aika hyvä kysymys. Toi oli niin hyvä. Toi. Ei, Monsterit Oy 1. Oikeesti. Joo, Tare on mun lemppari. Joo, joo. Pallopää Mosva. Mites Eetu sanoi joku hyvä? Hyvä elokuva. Harry Potter ja viisasten kivi. Oikeesti, se on sun lemppari. Ai lemppari. Se on yksi tosi hyvistä. Ei pysty saada kyllä yhtä lemppariä. Tuntuu, että aina kun tulee joku semmoinen oikeasti leffa, joka vaikuttaa isosti, niin sit sä sanot, että se on paras. Sit sä unohat jonkun aikaisemman, miksi sä oot nähnyt, että se on niinku paras. Niin. Avatar. Avatar. Vaikutti muun syvä. Se Avatar, joo. Mä en muista yhtään, mitä siinä tapahtui. Niin. Mä muistan, että se oli eka 3D-leffa, mitä mä kävin katsomaan. Niin, sehän on vaan Pocahontas. Mut sinisillä hahmoilla sama tarina kuin Pocahontaksessa. Ai on. On oikeesti. Ja siitä oli aika paljon kritiikkiä. Mutta kovi, Inception aika kova. Mm. Se on semmonen perusvara, minkä kaikki aina sanoo, yep. Sen aina muistaa. Nolanin elokuva. Joo, totta. Mitä Jesse sanoo? Blues Brothers. Blues Brothers. Blues Brothers, se on paras. Ysäri mä soitti. Mä en ole edes kattonut sitä. Pitää varmaan. Sehän on ihan legenda. Mä oon nähnyt sen pienenä viimeksi. Lapsenetta niin paljon VHS-sätä. Joo, se on VHS-tier. Joo, sä et pysty kattoon sitä ilman niitä VHS-raiteja. Se oli vielä ripattu jostain televisiosta. Oi et. Itse kova. Would it be really boring to say Shawshank Redemption? No, just because it's number one on IMDb. Yeah, that is the best. Just look to the top. Yeah, that. Yeah. Everybody Shawshank. Else thinks it's the best, so I should do. Yeah, can't go wrong with that. Yeah. I love Lord of the Rings, all of them. They're all good. What about Hobbit? The Hobbit. Yeah, that was good. Yeah. I prefer Lord of the Rings though. Yeah. Mä yritin tässä miettiä, koska mulle ei tule hirveän. Mä en ole kattonut niin paljon leffoja, että mä osaisin sanoa, mutta mä oon silloin nuorempana kattonut enää, mutta kaikki nämä Harry Potterit on kovia ja Lord of the Ringsit, niin kuin Dave sanoi, ja ei mulla tule mieleen oikein tälle äkkiseltä. Niin. Niitä on niin paljon hyviä. Sinkkuelämään kakkonen. Sinkkuelämään kakkonen. Mites toi äskeinen leffa, kun sä nukuit? No mut hei, tää oli oikein hauskaa. Kiitos. Kyllä. Kiitoksia. Vitsi, tänne oikeesti pitäisi tulla niinku, silleen, niinku ajan kanssa. Toi oli tosi kiva toi niinku baarin puoli tavallaan. Joo. Tiedätkö, kun tekisi joku hienon, kuvitellaan, että se sun tekemät epäpätevät matkaoppaat sarja. Esimerkiksi. Jos tekisi jotain semmoista, niin sen tavallaan ensi ilta voisi olla tämmöisessä paikassa. Niin just isolla porukalla chiikata sitä läpi ja kutsua vaikka jotain seuraajia meistä. Joo, tälle. Se olisi ihan mielettömän. Se olisi ihan törkeä siisti, joten tästä me opimme uuden hienon paikan. Kyllä. Että tänne tullaan pitää joku kerta semmoinen. Meitsillä on ollut kyllä erittäin kiireinen kesä kaikkien hommien osalta ja on ollut kyllä erittäin hauskaa. Nämä kaikki Taffel-hommat olette varmasti nähnyt meitsin Snapista ja Eetun videoissa, että ollaan päästy
tekemään kyllä kaiken näköistä hauskaa. Ollaan oltu festareilla ja päästiin semmoiseen paljon veneeseen. Ja Metsin Snappi on muuten vinkare. Käykää ihme seuraamassa, jos ette ole sitä vielä tehneet. Oli kyllä mukava viettää tämmöistä vähän erilaisempaa leffa-iltaa tänään. Kiva, kun pääsin kavereita paikalle ja oli hauska kikkailla siellä Kino Andorrassa. Aika moni siinä videossa, kun me käytiin Eetun kanssa Ahvenanmaalla, kommentoikin, että Taffel on toistepäin leffat. Toi oli vaan hauska yhteen sattuma. Kiitos myöskin kaikille, jotka on tuon videon katsonut, nimittäin siitä on tullut yksi tämän kanavan suosituimpia videoita. Mutta eikä tässä muuta. Näin kuvia tunnelmiin. Seu! Morjens!